Sanni ei ole yhtään ottanut tässä 1,5 vuoden aikana ja mun mielestä se sanoo aika paljon. Siksi mä oon vähän jännittänyt, kun Sanni ottaa vähän niin kuin 2 kuukautta, että meneeköhän mulla kaikki asiat sen jälkeen heti persuuksilleen. Todella läheinen, ellei läheisin työkaveri oikeastaan mikä mulla on. Ja totta kai se nyt on pyörinyt tässä eduskunnassa ja tuntee porukat ja sillä on hyvät verkot, se on niin kuin lisäbonus, mutta enemmän mä niin kuin ajattelen Sannia sen takia ehdottaisin Hämettä, että valikkaapa nyt fiksusti. Reilu, fiksu, suora ja ennen kaikkea suora, koska ei tässä ammatissa tarvita mitään jeesiäisnaisia tai jeesiäismiehiä, vaan pitää saada tiukkaa, siitä mä saan päivittäin Sannilta.